Mitä sä sait sieltä Limingan taidekoulusta? On semmoisia niin sidoksia ihmisiä, jotka on kestänyt, että jos ajattelee, että 20 vuotta ja ylikin. Ja mä ajattelin, että ne tulee kestämään. Esimerkiksi luokkatoverini Heidi kesti. Mä ajattelin, että on niin kuin semmoisia keskustelukumppaneita, joiden kanssa kuljetaan niin kuin sisäisesti jotakin samoja polkuja, nähdä samoja unia vieläkin. Semmoinen, että tietää, että jossain joku, jonka kanssa voi niin kuin olla jotenkin hyvin syvällä tavalla kosketuksessa. Semmoisia. Mä en osaa sanoa, kun sen Olli Pohjolan osa. Me oltiin niin alussa, mutta se oli vähän niin kuin isä. Ja sitten hän oli joissakin asioissa, hän oli tosi osaava. Siis lähinnä siis materiaaliopetuksessa. Hän oli itsekin, hän oli tähän lankkumaalari. Hän siis joutui tai oli välillä ollut töissä rakennuksilla ja siis sekin antoi siihen semmoista värien, siis niin ominaisuuksien tuntemusta hänelle. Ja se juttu ei tosiaan tullut eikä se lainkaan. Mä kaverille opetin sitten asioita. Ja tälle koulu on monesti just sitä, että porukalla keskustellaan. No kyllä, mä pidän sitä ihan tärkeänä. Että mulle se oli ainakin kauhean hyödyllinen, että sain niin kuin noin tuollain kevyemmin tutustua koko alaan, että kiinnostaako, että kannattaako jatkaa ja tämmöistä. Limingan taidekoulu on luonteeltaan semmoinen, että siellä ei ole karsintaa eikä tarvitse lähettää näytetöitä, vaan otetaan hakujärjestyksessä. Niin mikä on sun käsitys tämmöisen taidekoulutusmuodon merkityksestä koko Suomen taidekentässä kokonaisuudessa? No jos omalta kannalta ajattelee sitä, niin mullahan kävi niin, että tulin sinne suoraan peruskoulusta ja se oli ainoa paikka, mihin pääsi alle 18-vuotiaana. Tai lähin paikka, kun mä oon asuin silloin Inarissa, niin sieltä käsin ajateltuna. Siinä mielessä se oli mulle ainakin ihan ehdottomasti paras paikka niin kypsyä siihen tekemiseen ja taiteilijana olemiseen ja siihen. Ylipäätänsä jopa niin tutustua vaan pelkästään siihen välineeseen, että miten näitä hommia tehdään. Minusta on aivan erityisen tärkeää, että ei tarvitse tavallaan niin kuin alussa olla kovin paljon niin kuin tavallaan sitä semmoista pohjaa. Että sulla on niin kuin enemmänkin se into ja jonkinlainen niin kuin kiinnostus sitä työtä kohtaan. Tai pääset kokeilemaan. Niin sit sä varmaan niinku pystyt niinku hahmottamaan, että onko se sun juttu ja löydäksä ne asiat, mitä sä tavallaan tulit etsimään. Ja käsittääkseni aika harva loppujen lopuksi niinku alalle päätynyt tai niinku sillä tavalla alalla pysyväkään hahmo tai taiteilija olisi ollut kauhean valmis ja taitava alussa. Mä en olisi tullut menneeksi Limingan taidekouluun, jos sinne olisi pitänyt lähettää jotain ennakkotöitä, koska mä olen tehnyt kuvataidetta juuri ollenkaan ennen kuin mä menin sinne ensimmäistä vuotta. Menin vaan syömään ja nukkumaan. Ja sitten kun mä olin ollut siellä noin kuukauden, niin mä yhtäkkiä tajusin, että mä haluan tehdä kuvataidetta. Että se on ihan uskomattoman tärkeää ja mä olin tosi vihanen itselleni siitä, että mä en ollut tehnyt sitä koskaan aikaisemmin.